Marja täällä, hei. Mitä sinne kuuluu? Moi. Mitä sinne Helsinkiin kuuluu? Tuletko sä tänne Lahteen tällä viikolla? Tuolla kadulla on meidän vanhoja kavereita. Siellä on Jaami, Jere ja Lea. Paikka on lähellä sua. Sä puhut täällä, täällä tai tänne. Tuletko sä tänne Lahteen tai sitten lähdetkö sä täältä Lahdesta Helsinkiin. Mutta jos kaveri, mun kaveri eli kuulija, joka kuulee, hän on siellä Helsingissä. Hän on siellä Helsingissä. Mä en näe. Hän on siellä Helsingissä. Hän on siellä kaukana. Tai sitten mä menen sinne Helsinkiin. Mä menen sinne Helsinkiin. Se on kaukana. Tai tuletko sä sieltä Helsingistä tänne Lahteen? Tuletko sä sieltä kaukaa Helsingistä tänne Lahteen? Mä olen puhuja ja mä olen täällä Lahdessa. Mä katson tuolla tai tuolla on mun kaveri Pekka. Hän on tuolla, mä näen ja myös kuulija näkee. Hän on tuolla. Ja nyt Pekka tulee tuolta. Tai Pekka menee tuonne. Me, sinä ja minä, me katsomme yhdessä ja me näemme. Hän menee tuonne. Hän puhuja on nyt Helsingissä. Moi, kiitos. Tänne kuuluu tosi hyvää. Tuletko sä tänne Helsinkiin käymään? Mun täytyy mennä sinne Mikkeliin huomenna. Mutta voisitko sä tulla tänne Helsinkiin vaikka ensi viikolla, taikka vaikka ensi viikonloppuna. Minä olen Lahdessa, minä voin tulla täältä sinne Helsinkiin. Nyt minä ja sinä ja vielä yksi ystävä olemme täällä. Me olemme täällä. Hei, tuolla on kahvila. Mennään tuonne kahvilaan. Ei mennä. Me oltiin siellä jo viime viikolla. No mutta ei me voida tännekään jäädä, ei me voida tähän paikkaan jäädä, ei voida jäädä tänne. Mennään sinne kahvilla. Onko siellä lämmin päivä tänään? Täällä on tosi lämmin, mutta onko myös siellä lämmin? Mitä sinne kuuluu? Tänne kuuluu ihan hyvää. No sä ajoit autolla täältä Lahdesta sinne Helsinkiin. Oletko sä siellä perillä jo? Oletko sä perillä Helsingissä? Mä olen täällä Lahdessa. Millä sä menit sinne Helsinkiin? Oletko sä siellä perillä jo? Oli tosi kiva nähdä siellä Helsingissä lauantaina. Oli tosi kiva nähdä siellä Helsingissä. Oliko sulla siellä mukava reissu? Oli tosi ihanaa tulla tapaamaan sua sinne Helsinkiin. Me voitais ehkä tavata siellä joku toinenkin kerta. Olis mahdollista. Mihin aikaan te lähditte sieltä Helsingistä pois? Mihin aikaan te tulitte sieltä Helsingistä sinne kotiin? Mihin aikaan? Mä tulin sieltä Helsingistä tänne Lahteen lauantaina iltapäivällä. Tervetuloa muuten tänne Lahteen joskus. Sieltä Helsingistä kotoa te voitte mennä ensin vaikka Orimattilaan ja tulla sitten sieltä Orimattilasta tänne Lahteen. Täällä voitte olla yötä ja jatkaa sitten matkaa eteenpäin. Hei hei! Paljon terveisiä sinne täältä Lahdesta. Milloin sä tulet tänne? Ehkä mäkin voin tulla sinne teille joskus. Sinne on vaan vähän pitkä matka. En voi tulla kovin usein. Nyt me ollaan täällä kotona. Täällä on kauniit maisemat.
täällä on kaunista. Täällä, tää on iso paikka. Ja kohta mä menen täältä pois. Mä menen täältä tuonne. Mä asun tuolla. Mä menen tuonne kotiin. Siellä en näe. Mä en näe. Siellä on mun kotitalo ja siellä takana on vielä autotalli. Siellä, mutta mä en näe. Mä menen täältä sinne mun kotiin. Ja tuolla näkyy puu. Mä voin mennä tuonne ja mä voin tulla tuolta takaisin tänne. Nyt jos mä puhun toisen kerran, mä menen kaksi kertaa. Mä voinkin puhua, että mä menen sinne uudestaan ja mä tulen sieltä takaisin. Täällä, tuolla, siellä mä en näe. Ja sitten tässä, konkreettisesti tässä, on lehti. Tässä on yksi lehti. Mä otan tästä pihlajan lehdestä yhden palan pois. Otan tästä pois. Ja mä yritän laittaa sen tähän takaisin. Se on konkreettisesti tässä. Nyt siinä on yksi irtolehti. Mä otan sen irtolehden siitä pois. Ja mä yritän laittaa sen siihen takaisin. Mutta ei se pysy. Se putoaa. Tuossa puussa mä näen, tuossa puussa on lisää lehtiä. Mä voin ottaa tuosta puusta vielä lisää lehtiä. Ja mä voin laittaa tämän lehden tuohon puun oksalle. Nyt me ollaan täällä. Tää on iso paikka. Me ollaan täällä. Ja tässä on yksi lehti. Oikein mukavaa, että sä tulit tänne. Ja nyt mä lähden täältä ulos kävelylle. Nähdään taas. Terveisiä sinne kotiin. Thank you.